Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne Kirkkonummen Oitmäen rauhaan. Talo sijaitsee Päättyvän tien päässä omalla suurella tontilla, jossa on tilaa unelmille. Talo on niin uusi, että edessäsi on huolettomia vuosia pitkään. Täällä asut omassa rauhassa maalaismaiseman keskellä. Oitmäkeä ympäröi kolme järveä ja miljöö on maaseudun idyllinen. Kun tarvitset palveluja, niin olet hetkessä Lapinjärven kyläkaupalla, Kauklahden palveluiden äärellä tai kehällä matkalla eri puolille pääkaupunkiseutua. Tämän kodin sijainnissa yhdistyy maaseudun rauha ja pääkaupunkiseudun palvelut. Kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä. Nähdään esittelyssä.